Hei, nyt esittelemme sinulle ohjelman, jonka avulla laskutuksesi on aina ajan tasalla. Sen nimi on Passeli, laskutus- ja myyntireskontra-ohjelma, joka soveltuu erinomaisesti niin pienyrittäjille, ammatinharjoittajille ja yhdistyksille. Ennen yritykseni laskutus oli todella sekavaa. Oli paperia kilokaupalla ja joka paikka pursuili mappeja ja kortistoja. Mutta nyt työpöytäni ja laskutukseni ovat yhtä siistejä. Ohjelman asennus on vaivatonta, sillä ohjelma sisältää täydelliset ja yksityiskohtaiset ohjeet sen asennuksesta ja käytöstä. Kerro hieman tarkemmin, miten laskutus hoituu Passelin avulla. Passelin avulla voit hoitaa yrityksesi kotimaan laskutuksen todella helposti. Syötät ohjelmistoon yrityksesi tiedot, kaupparekisteritiedot, LY-tunnukset,